viime jaksot onkin aikaa nyt jonkun verran. Ensinnäkin pyydän anteeksi kaikille tätä mun ääntä, että mä oon vähän kipeä, mutta ajattelin kuitenkin, että pitää saada tää nyt kuvattua, kun meillä on pitkä aika. Perkkaruletta jaksoa tehnyt, niin tällä kertaa me laitan kuvana sen kuvan, mitkä perkit tulee, että porukka tietää. Ja sitten toinen juttu on se, että me etin täältä jonkun toisen murhaan, että meneekö tällä trapperilla pelata. Me pelasin tällä, että jos ei mitään muuta löydy, mutta se pitemmittä puheitta, kaksi peliä ainakin pelataan, niin lähdetään pyörittämään tästä. Eli Iron Grasp, Overcharge, Sloppy Butcher ja Insidious. Niillä perkeillä sitten mennään. Etitään täältä vielä murhaa nopeasti. Tässä saattaa mennä hetki. Mie menen noilla addoneilla ja sitten laitetaan joku Hollow Shell tuohon vielä. Joo, tää mun hengitys saattaa kuulua vähän kovaa tosta. Toivottavasti se ei haittaa ketään. Lähetään heti tänne katsomaan. Niitähän muuten laitettiin muutama offeringi. Murky Regent ja sit laitettiin se. Mie en muista mikä se on, mutta yksi koukku vähemmän. Jaha, täälläkin oli joku. Ah, se lähti jo karkuun. Se lähti jo karkuun. Onneksi mulla on Iron Grasp sentään. Tää toinen, joo. Noin. Olisiko täällä alakerta? Ei oo. Ei tietysti, saatana. Eihän se ikinä oo siellä, missä sen haluaa olla, vittu. Oi oi. No, onks täällä? Täällä on yksi. No niin. Sprint burst. Mihin se juoksi? Siin. Oo. Joku kävi nostaa sen nea. Mitä vittu? Tiesi, että se kaataa sen. Noin. Vietään sama koukku. Ei kukaan käynyt tota korjaamassa. Mä käyn tässä kaapil nopeasti. Toi on ostanut kiveä taakse. Ainakin jäljet menee tänne. Täällähän se. Nyt ne saa tonkeen ne käynti. Mikä toi tuolle se ollut joku? Tää juoksee tänne.
Noin. Ei siinä oo palletti. Ihan turhaan se sit juo. No niin. Sitä minäkin saatana. Okei, se römpi pois siitä palletilta. Miksikään vitussa? Ei helvetti oikeesti. Joku olisi voinut tulla kaataa sen, mutta ei. Täällä on joku, kuka on ollut vittu piilos koko ajan. Me en ole nähnyt sitä kertaakaan tässä pelissä. Onko se muuten se Claudetti? Me oon tainnut se kerran nähdä vilaukselta. Muuten me en ole nähnyt sitä. No niin, kuka onks täällä? Aa, täällä on yksi. Kukas täällä on? Claudette. No niin. Mikä vittu sä hävisi, saatana? Mihin vittu sä hävisi? Me näin se äsken tossa. Mitä helvetti? Vittu no. No on no Claudet kyllä sellaisia, kun ne pääsee vittu soluttautuu tänne. Miten me näet täällä yhtään mitään? Siellä oli joku. Taisi olla Nea. Noin. Ei, kyllä se vittu juos tänne. Siellähän se on. Haa, siellä on muut tyypit täällä. Sen takia se meni tänne. Oho. Nää ei kyllä osaa noit kirveet väistää yhtä. Tossa vaiheessa ei vittu juosa suoraan. Käy vielä lyömistä tätä. Ei tarvitse. Lähti karkuun. Oho. Tuolla on muuten dead hard. Noin. Vähän on vielä tähtäys vähän hukassa, mutta... Ei se mitään. Eiköhän se Claudette ole löytänyt se hatchet, kun se on pyörinyt täällä toisella puolella leittimässä sitä. Ei se vittu uskalla mennä korjaamaan niitä. Ei vittu, tää alkaa nauraskelee, saatana. Oi, oi, vittu, ne pelkää. Nyt sieltä tulee vissiin viestiäkin kesken peliin. Ei jumalauta, ei tullut kyllä viesti. En mä edes jaksa katsoa, mitä sieltä tuli, se saattaa olla kyllä yhteisö. Joku vastaus. Molemmat vaan, saatana. Miksi mekin täällä? Aha! Ne lähti hatchista karkuun. Ne etti hatchia siis. Okei. Okay. Mikäs siinä? Mikäs siinä? Ai, sillä oli vielä avain mukana. Ei jumalauta. Miten niillä noin kauan meni etsiä se hatchi?
Sitten sitä uutta pyöräytystä. Perkit on... Nyt olisi hyvä, kun olisi tohtori. Eli Distressing, Dying Light, Play with your food ja Tinker. Tinker mulla ainakin ja Distressing on tohtorilla. Me tasettiin sen mukaan. Joo, me varmaan jatketaan tällä, koska me katsoi kaikki murhaajat läpi ja tää ja Trapper on ainut, kenen löytyy nää kaikki. Eli sieltä Play with your food, sitten Distressing. Sitten mennään tänne sivulle, otetaan Tinkerer ja Dying Light. Laitetaan sama Hollow Shell sinne. Jahas. Tää on vissiin sama mappi vielä kaiken lisäksi. Ei muuten oo. Tää on tää laivamappi. No niin. Onka tää muuten, hei, se oli silloinkin kun me pelasimme Trapperilla ensimmäisessä. Niin. Silloinkin tuli tää sama. Täällä niinku... Se muuten juos ulos täältä. Me on nyt pelannut murhaalla 3 kertaa ja joka kerta on tullut tää mappi. Mä en tiedä mikä siinä on. Tää mappi tulee aina. Nyt me kyllä veikkaan, kun mulla oli viimeksi se overcharge, niin se toi vähän helppoutta siihen. Nyt ei oo mitään ruinia eikä yhtään mitään, niin me ei veikkaa, että nää tulee kyllä. Pitäis ainakin hoitaa tää peli ihan helposti näitä selviytyjä siis. Ei oo mitään ruinia eikä mitään sellaista, millä... mitäs vittua tää Nea oikein tekee? Se alko heti tuhlaille pallette. Mä tiedän, mulla on vaan, että me osuu paremmin, kun mä lyön, että mä en oikein noihin kirveisiin luota. Se on hyvä, jos me saa pari koukutusta edes tässä pelissä. Mun se kuitenkaan emme koskaan tykkää kämppiä, johon sama miten menee peli. Siis se joskus saattaa joutua kämppimään. Harvoin. Täällähän se juokse. Joku jäi korjaamasta vissi. En kyllä yhtään ihmettelisi, vaikka täällä olisi DS. On se kuitenkin cloudette. Vittu, et meni hyppiin. Ei saatana. Noin, on sille. On sille! Sillä on vissiin Dead Heart myös.
ja vetää alakertaan. Nyt alkaa niitä generaattoreita paukkumaan käynti. Noin. Me vähän veikkaa, että se ei lähde mihinkään täältä. Miks se lähtis mihinkään? Ai sillä borokkain. Noin, se nostettiin pois sieltä. Missäköhän täällä ne on? Vaitti osa ainakin karku. Mä aloin miettiä, mitä vittua se tää teki, kun... Oho! Pakko se on vähän harjoitella näitä... Kirveitäkin heittele, saatana. Se oli aika outo. Tää niinku ite hakkas ohi. Tää muuten kaatelee ihan vitusta ei sinne pallette. Ei kaatele enää. Vie tohon. En tiedä missä nää muut on korjannut. Yksi oli ainakin hiilaamassa. Vituttako ei oo sitä BB-kuuta näkis vittu missä nää on. Dwight ei oo vissi vielä hiilannut. Me olisi lähtenyt pois, mutta me kuuli sen vielä. Pikkulaivalla on joku korjaamassa. Dwight ei ole vieläkään kunnossa. Täällä oli joku korjaamassa. Mä en tiedä, miten se kusii skillcheckin. Mikä vittu se hävisi? Me ei näe, kun se vilahti tosta. Aa, siellä se on. Se on Dwight. Noin. Nyt sentään osuu kerrankin tuo kirves. Eli se neakio tässä jossain lähellä. Tai oli. Koska... Ei vittu, mulla on yksi enää eleen. Mulla on pakko hakea lisää. Se neaki oli, koska me ei näe jonkun sellaisen, millä oli tummat vaatteet. Siellä juoksee nea. Ai perkele, kun meni vähän ohi. Tuo oli virhe. Neljä kirvestä vielä jäljellä.
Siellä se niin on. Pienee ja kolmatta kertaa koukkuu. White varmaan tietää missä se on se hatchi. Siellä muuten heiluu puskat. Linnut pyörii jo ympärillä, ei jumalauta. Mihin se lähtee? Sinne. Et muuten lähde hatchin kohta. Vittu, se oli ihan paniikissa. Mitä vittua? Mihin se hävisi? Hei! Dwight, saatana! Missä on? Siinä. Luulee varmaan, että me vesi hätsi. Ei on. Miten vitus tää peli meni paremmin vittu näille perkille, kun nää on vielä paskemmat perkit kuin viime pelissä. Ehkä vaan sattu tulemaan niin paskat selviytyjät vastaan. Nyt 7000 aha. Ihan hyvin. Miten me saan muuten 37? Miten me saan niin paljon? Tommi ymmärrä, että on 29, mut me sain vittu 8000 ekstra. No, hei vittu niin. Tietysti tuo 25%. Me ajattelin, että ei se voi noin paljon olla, mutta kyllä se näköjään oli. No, tuo oli sen verran pitkä peli, että jätetään tähän kahteen peliin tää. Emme jaksaisi enää lähteä mitään randomia juttuja pyörittelemaan tossa. Jätetään tähän kahteen peliin tää ja me saatan tehdä tässä lähiaikoin uuden tällaisen, mutta se pitää katsoa vähän, että miten tuo uusi murha, että milloin se tulee, koska mulla olisi vähän muita ideoita sen jälkeen, kun se murha on tullut ulos. Niin sitä pitää katsoa sitten se siinä vaiheessa. Niin ei siinä nyt ainakaan tällä hetkellä mitään. Toivottavasti nautitte videota ja palataan tämän pelin pari taas sitten seuraavassa videossa.